Peräkkäiskaatojen merkitys siis tässä kohtaa kovin suuri. Molemmilla puhdas peli. Jouni johtaa tuon yhden tuplan verran. Vähän lähti ikään kuin karkuun pallo, mutta kyllä. Nyt oli. Nyt. Amerikan mies sanoisi lucky break. Kyllä näin. Nyt lähti selkeästi kovaa ja suoraa, eikä ollut kyllä sormet kiinni pallossa missään kohtaa irrotuksessa. Niin, että jotenkin näytti, että lähti vähän karkuun. Kyllä karkasi ihan selkeästi. Joo, putosi tuohon. Ja, mutta todella nyt on onnet puolella. Että joo, no oikeastaan on ollut koko aika, että ehkä pallon nopeus on oikea, pelikulma ja niin poispäin, että kaikki tuntuu hyvältä. Ja tässä tämä suuremman pelityylin pelaaminen ehkä näkyy semmoisena, että huonosta heitosta ei sitä reikää jää niin helposti kuin niin, sitten tämä voimakkaalla kiertellä pelaamisesta. Että todella näyttäviä kaatoja. Kyllä. Todella näyttäviä kaatoja. Hän kuittaa saman tien tuon Jounin 10 pinnan lisäjohdon ja edelleen ero tuo 13 pistettä. Hetken aikaa näytti, että pallo olisi liukunut liian pitkälle, että ei ehdi kyllä kääntyä, mutta näin vaan rulla riitti tuomaan pallon takaisin. Joo, ilmeisesti nyt alkaa myös amerikkalaisen löytyä tuosta radasta sopiva pelialue. Selkeästi kaksi hyvää heittoa, että on kuitenkin löytynyt luotto niin tekemiseen ja linjaan, niin nämä pelit ratkeaa, että yhden hyvän heiton kautta koko sarja ei voi loppuun asti miettiä. Yksi heitto kerrallaan ja katsotaan, minkä se riittää. Näin tietenkin. Näin jälleen hyvä keskittyminen. Voimakas liikepallo, mutta nyt lähti aivan liian aikaisin pallo kääntymään. Vähän samannäköinen heitto kuin tuossa kolmannessa tai neljäsenä ruudussa, että selkeästi linja suoristui takaheilurissa jo niin pahasti, että ei ollut niin kuin missään kohtaa menossa oikeaan linjaan koko pallo. Että aivan, se ei mennyt tarpeeksi ulospäin. Paikko kuitenkin varmasti, mutta nyt on tilanne sillä lailla Tim Mäkin kannalta vähän huolestuttavampi, että ero on nyt 15 pistettä paikkoa alla, kun taas Jounilla kaksi kaatoa alla ja mahdollisuus kasvattaa eroa entisestään. Erittäin huolellista on tuo Jounin keskittyminen. Meinasin muuten sanoa, että tulee varmaan takaisin, että ei jotenkin lähtenyt. Kauan tuntui kestävä lähteminen, niin joo, on usein. Tullaan kyllä takaisin. Näin se on. Ja onneksi lähetysaikaa riittää. Kyllä. Voidaan ottaa. Kaverit tekee kaatoja vähän niin enemmän. Niin, ei niin, niin ei se sitten oikeastaan kestäkään niin kauan. Nyt aika on hyvä heitto. Oli kyllä. Todella hyvä heitto. Oli niin rento ja letkeä. Ja irrotuksen aikana vielä koko vartalo pysyi paikalla, eikä ollut minkäänlaisia orjahtamisia, niin varmasti tiesi vartalossa, kun pallo irtos kädestä ja kaato tulee. Joo, hän varmaan jännitti ainoastaan jotain takarivin kasia tai ysiä, jos mahdollisesti, mutta kyllä oli hieno veto tuohon paikkaan. Tärkeä ruutu. Nyt 8. ruutuun Jouni Helmisellä kolme kaatoa alla, niin sanottu tripla siis, ja 4. kaatoa haetaan. Vielä tulee. Ei ihan jaksanut. Ei, tässä taas kävi tämmöinen perinteinen kymppikeillä, että pallo meni tuosta välialueesta ehkä hiukan nopeasti yli ja tätä rullaamista ei tapahtunut ja hyvin selvästi nähdään, että kutoskeilla menee kympin edestä poikittain seinään ja ihan perinteinen kympikeila, mitä usein nähdään. Sinnehän se jäi ränniin. Nyt Jounia vähän jännittää kaikki paikat. Kyllä. Tässä oli jo toinen. Mielestäni vaikka hänelle hieman epätyypillisesti tuossa. Joo. Suossa jännittää noita paikkoja. Kymppikeilla on paikattu niin miljoona kertaa, että kyllä se sieltä selkärangasta kuitenkin varmasti sinne suuntaan lähtee tiukassa paikassakin.
Nyt lienee niin, että mäkin on löydettävä tuo kaatoputki tähän loppuun. Ei mene pallo. Ei mennyt mielestäni niin ulos läheskään ei, kuin edellinen. Mutta... Juu, ei käynyt ihan niin alhaalla, mutta ihan en ole varma, että ottiko hän hiukan lähtöpaikkaakin vasemmalle ja yritti pitää pallon tiukemmassa linjassa koko matkan. Että todennäköisesti. Se, mikä Petterillä näytti onnistuvan edellisessä sarjassa, että hiukan tiukemmassa linjassa pitäminen on ehkä turvallisempaa. Niin, tietenkin. Aika yksinäisiä hetkiä tuossa, kun kaveri vetää taskuun ja itsellä on vähän tämmöistä hakusta ja pitäisi tehdä jotain fiksua, eikö niin? Mennäkö sinne, mennäkö tänne, vaihdanko pallon, mitä teen? Kuitenkin ero on, keilailussa voi tapahtua mitä vaan, ero ei ole kuitenkaan mikään hirvittävän iso, niin se muutoksen tekeminen, että uskallatko tehdä, meneekö se syteen vai saveen, että mitä sen tehdään, niin kyllä siinä monenmoisen ajatuksen päässä käy. Nyt aika pitkälle ulos ja ei tullut takaisin. Kyllä, edellinen heitto paksuksi tällä radalla ja nyt korjaus sitten toiseen suuntaan ja liikaa toiseen suuntaan. Että kyllä tässä ehkä ihan semifinaalisarjan aikana ja harjoitusheitoilla nähtiin, että tämä rata numero 32, eli vasemman puoleen, on selkeästi vaikeampi näille kierrekeilaajille. Että kyllä näin, ja eihän tuo heitto nyt ehkä oikein ihan paras mahdollinen. Ei ollut paraati heitto. Ei, että kyllä tuota, ei paikkoa, ja nyt on kyllä mahdollisuudet käytännöllisesti katsoen menneet. Joo, niin käytännössä pitää pallon radalla niin kerran. Kertaa, niin homma on siinä. Kyllä, koska tuota noin, niin Jounillahan on jo 180 käytännössä, jos hän pitää tosiaan pallon radalla, niin yli 180 pinnaa jo tehty ja siitä sitten paikko, niin Mäke ei sitä tule saavuttamaan. Aika kova lähti kuitenkin. Kyllä joo, oli ehkä vähän. Pientä varmistelua ehkä kuitenkin. Niin, joka tietää. Nyt tästä sitten yksi keila pois. Ja anteeksi, kyllä paikko olisi tietysti paikallaan. Kyllä tässä kohtaa kannattaa vielä paikata. Niin. Totta. Mäkki varmasti kyllä. Tämä oli hänelle kuvitella. Parempi rata tämä kyllä. Oikein mielestäni. Jouni ottaa varmaan paikon ja kyllä siinä. Se on siinä sitten. Kauan himoittu voitto odottaa. Nyt niin. Saa nautiskella viimeisen ruudun. Niin Jouni on kyllä todellakin tuota hakenut tämänkin kisan voittoa jo. Hän on monta kertaa kuulunut jonkun näköiseen ennakkosuosikin joukkoon ja kyllä. Nyt se sitten tuli. Vielä hyvä heitto siihen päälle ja nyt hän on jo 213 pinnaa tehty. Tim Mäkin maksimi kolmella kaadolla on 202 eli se on game over hänen osaltaan. Vielä paikka Jounille. Näin katsomo kiittää Jounia hyvin pelatusta finaaleista. Aika erinomainen esitys. Kyllä oli hieno. Hieno turnauspäätös kuitenkin koko hienolle turnaukselle, että tänä vuonna taas kerran kaikki onnistui hienosti ja tänä vuonna myös radan hoidosta saatiin paljon kiitosta, että oli tosi onnistunut radanhoito. Todella haastava, mutta niin kuin nähtiin, niin isoja sarjoja, isoja tuloksia tehtiin koko viikonlopun aikana, että varmasti jäi kaikille hyvä mieli tästä turnauksesta. Kyllä, ja keskustelin tuossa amerikkalaisen Bill Spignerin kanssa, joka ei aivan näin korkealle sijoittunut, niin hänen isänsähän on entinen ammattilaiskeilaaja. Bill itsekin käynyt PBA, eli Professional Bowlers Associationin tuurilla, ja heidän omassa keilahallissaan on järjestetty tämmöinen tour stoppi. Niin hän sanoi, että tämä on aivan omaa luokkaansa Euroopassa tämä kilpailu Suomessa. Euroopan paras kisa. Missään ei pystytä järjestämään kisoja USA:n ulkopuolella tietenkin hän sanoi.
kuin täällä niin hyvin.